Teipä teissä on Fuottimies tänään mä haluan kertoa teille semmosesta asiasta kuin mielenterveysongelmat. Tää kyseinen asia on häirinnyt mua. Ootas mä lasken 7 vuotta pyöreästi. Eikä enemmänkin. 7 vuotta pyöreästi nyt sitten. Ja mä haluan tästä asiasta teille kertoa. Joo, mitä mielenterveysongelmat on? No siis, joillain mielenterveysongelmat, niin ne on semmosia niinku pahoja mielenterveysongelmia, että tekee mieli niin puhuu jostain paskaa ja sitten joku ottaa siitä tunteisiin ja muuta ja sitten se vittu esim. End uppaa itsensä, mutta mun mielestä niin kun mun mielenterveyteen niin kun kuuluu toi osa-aikainen masennus, masennusta on välillä ollut, joo. Sitten toisista ihmisistä paskan puhuminen ja sitten lääkkeet ja väkivaltaisuus välillä, mutta se on sitä väliaikaista väkivaltaisuutta sitten, että se ei ole kokoaikaisuutta. Että kokoaikaisesti mä koitan olla tämmönen normaali kadun tallaaja, että olla koko aika semmoinen niinku hauhallinen ja sitten niin semmoinen, että ei tapahtuisi mitään tämmöistä, minkä takia pitäisi olla niinku väkivaltainen. Mutta todennäköisesti tuo yksi asukas, joka tuossa on, niin mä oon menossa varmaan vähän ajan päästä, ei tänään, mutta sitten muutaman viikon sisällä käymään tuossa psykologilla juttelemassa tästä kyseisestä asukkaasta, joka on käyttänyt minuun seksuaalista hyväksikäyttöä ja ahistelua ja muuta tämmöistä shittiä. Ja mä menen puhumaan tälle psykologille mun pahasta olostani hänestä. Ja sit katsotaan, että mitä se psykologi tekee tälle kyseiselle asialle, koska tälleen toi yksi asukas ei voi toimia ja hän on toiminut väärin jo noin 2 vuoden ajan, kun mä olen tässä asunut. Mä olen asunut 3 vuotta tässä kaksiossa yksin. Ja tää kyseinen asukas on toiminut minua väärin jo 2 vuoden ajan. Eli 2 vuotta sitten se oli semmoista pepun puistelua ja muuta tällaista, että hän käyttäytyi niin minua kohtaan ja mun kavereita kohtaan. Ja me sanottiin sitten tälle tyypille siitä, että voitko lopettaa, niin hän ei osannut lopettaa sitä. Hän ei tiennyt, mitä se lopettaminen tarkoittaa. Ja me oltiin siinä kohtaa sille, että ei saatana, saa sua hävetä. Niin kerrottiin siitä ohjaajille, kun tää on siis tuettu asuminen, niin ohjaajille kerrottiin ja ohjaajat sanoivat, että he tekee asialle jotain, mutta näin niin 2 vuotta niin sen asian jälkeen on todettu silleen, että ne ohjaajat eivät tee sille asialle mitään. Siis mä en tiedä miksi.
Siis se ajatusmaailma tässä mun mielestä on se, että miten mä nyt sen lausuisin. Nämä niinku vakavasti kehitysvammaiset ihmiset, niin heitä kohdellaan niinku silleen hyvin, ja ehkä enemmän kuin hyvin. Mutta sitten me, jotka ollaan niin kuin lievästi kehitysvammaisia tai sitten niin kuin, silleen muuttaneet jostain ensimmäiseksi johonkin tuettuun asuntoon, että katsotaan, että selviätkö siellä. Ja jos teet kaikki asiasi, siivoukset, pyykinpesut, kaikki, kaupassa käynnit ja ostoslistat ja kaikki tällaiset itse, niin voit muuttaa sitten johonkin omaan asuntoon, johonkin kerrostaloon tai sitten rivitaloon tai johonkin tämmöiseen, niin se asia nyt on kuitenkin silleen, että nuo ohjaajat tuolla Haatalolla, niin ne niin kuin suojelee tätä kyseistä yhtä asukasta, jonka nimeä en mainitse, niin ne suojelee sitä niin, että tästä kyseisestä ihmisestä ei saa tehdä poliisi-ilmoitusta, tai ne ei ainakaan suostu siihen. Ja tästä kyseisestä ihmisestä ei myöskään niin saa puhua paskaa sen selän takana, eli jos puhuu hänestä paskaa, niin se täytyy tehdä tämän tyypin niin kuin kasvotusten täytyy niin kuin tehdä. Niin. Se nyt on sitten semmoinen setusjuttu. Sitten tällä kyseisellä on näitä juoppokavereita, sun muita narkkareita kavereinaan, niin ollaan mietitty töissäkin, että minkä helvetin takia, niin tämä kyseinen tyyppi ei vaan saa niinku mistään minkäänlaisia kavereita, kun hän on liian vammainen, ja se hankkii kaverikseen sen takia niin juoppoja ja narkkareita. Kutittaa sijoitusta. Noin. Niin juopot ja narkkarit, niin mä en nyt vähän yleistämään ketään, mutta niin mun mielestä narkkarit on osa Suomen pohjasakkia, tietääkseni, koska ne on kaikki semmosia addikteja, että niille kelpaa kaiken näköiset päihteet. Ja nyt ei lähdetä kokeilemaan niitä, koska se on hyvin epäinhimillistä ja se ei ole kivaa kenenkään mielestä. Joo. Mielenterveysongelmat. Joo, ne on siis semmosia, joita kukaan ei haluaisi, mutta monella ihmisellä niitä on. Ja kaikilla ne mielenterveysongelmat on erilaisia. Mutta yleisesti mielenterveysongelmiin niin liittyy masennus, väkivaltaisuus, aikaisemmat joillakin niin aikaisemmat rikokset ja sitten muuta. Mutta onneksi mä en ole onneksi vielä tehnyt yhtäkään rikosta, onneksi. Ja jos mä semmoisen joskus teen, niin mä olisin ensikertalainen vankilassa. Todennäköisesti en tule semmoista koskaan tekemään, joten niin edespäin. Myös viina ja alkoholin juonti vaikuttaa tähän mielenterveyteen, joten jos sulla on mielenterveysongelmia, niin en suosittele sekoittamaan alkoholia siihen.
minkäännäköistä alkoholia. Oli se sitten pontikkaa, kivijuo tai viinaa, niin en suosittele. Se pahentaa sitä. Joo. Asia, miten mä saan mun mielenterveysongelmat pidettyä kuissa, niin on noi Risperion 2 milligramman lääkkeet, jotka ne ei niin kuin kokonaan niin kuin vaikuta siihen niin kuin mielenterveyteen, mutta niin kuin ne pitää sitä, ne niin kuin lieventää sen, ne niin kuin, jos mä en käyttäisi lääkkeitä, niin mä olisin sekaisin 247, väkivaltainen ja muuta paskaa. Mutta todennäköisesti niin se Risperioni, niin se niin helpottaa tähän minun olooni aika paljonkin. Ja olen tyytyväinen siitä, että joudun näitä lääkkeitä käyttämään. Koska ilman näitä lääkkeitä mä olisin todennäköisesti jo huostaan otettu johonkin mielisairaalaan ja mä sattuisin olemaan siellä niin sekaisin, ettei mua voisi enää parantaa. Joten ehkä näin on paljon parempi. Se mielisairaalaan joutuminen olisi ehkä mun mielestä niin kuin yksi pelottavimmista asioista, mitä voisi koskaan tapahtua. Mutta onneksi niin ei ole tapahtunut ja voidaan selvitä tällä asialla. Mutta tämä oli se mun asiani tältä päivältä. Ei muuta kuin moi ja seuraava video sitten.